No niin. Opel Burr. Ei kun Opel Adam. Ei huono. Suhteellisen valkoiset penkit ja Burr. Siellä se on. Kiiltävä kojelauta. Burr. Tältä se tuntuu. Ja kuulostaa pehmeää, eikä yhtään rätise. Se on siinä. Ja ihmettelet, että lähteekö se pois. Ei mitään jälkeä. Eli kun menee vuokra-autolla, Burri voi laittaa ihan miten itse haluaa, mikä on paras kulma ja miten vaan. Ja sit se on siinä. Tältä se kuulostaa. Haha! Ja se toimii. Vuokra-auto, oma auto, kaverin auto tai koeajo. Opel miehelle. Burr.